mun nimi on It's Creative ja mä nyt teen nyt tällaisen pienen video. Pelaan Combat Trainingia, kun ei muutakaan kukaan online, niin on ihan älyttömän tylsää ja tälleen. Mä tuun sanomaan mitä mä teen, tai siis mitä mä teen näiden kanssa tässä videossa. Tai siis niinku tässä Groupissa. Siis ajatuksena on niinku tällainen gaming group, missä niinku me vaan pelataan ja tälleen niinku ihan huikseen ölmöillään ja trollataan tällaista. Niin siis tää on vaan tällainen niinku tehdään vaan kaikkea hauskaa, pelataan pelejä. Esim. Tässä on nyt esimerkki, pelataan vaikka botteja vastaan nyt Opsissa. Ja siis nyt oli vaan se tarkoitus, että mä niinku sanon mitä mä teen tässä. Ja siis mä sanon kohta ne memberit, näin. Niin siis ajatuksena, että pelataan kodeja, MV2, Opsia, MV3, no se ei oo mulla hirveästi enää lainassa. Mä annan sen kohta pois. Sit kun mä saan sen taas lainaa, niin mä rupeen taas sitä pelaamaan sitten striimiin. Mä rupeen striimaamaan jonkun ajan päästä. Ja mä en tiedä millä mä striimaan, mutta kuitenkin mä rupeen striimaamaan ja näin. Mä tuun kyllä ilmoittaa ne kanavat enää tähän kanavalle. Nyt Minecraftia pelaan. Nyt tässä teen varmaan siitä videotakin. Ja tälleen YMS. Sitten myös Vaviakin, tai siis niinku se on nyt tällä harddrivella, mutta on ostanut suoraan boxille. Niin mä voin ladata sen uudestaan, jos joku haluaa katsoa niitäkin videoita. Ja näin. Ja voin tietysti pistää. Sitten nyt voi aina ehdottaa mitä peliä pelataan, GTA IVtä, sillä sekin mulla on, se on ihan hyvä peli, sillä voi tehdä kaikkea ölmöilyvideoita tällaisia, niin sitä voidaan myös tehdä videoita ja ehdottakaa vaan mitään niinku pystää tälleen. Mutta siis jos ei kiinnosta Minecraftia, ei mikään kodi tai tälleen, niin sitten ei tarvitse katsoa mitään meidän videoita, että voi vaan häipyä suoraan meidän kanavalta. Sitten niinku, kuten näkyy, tää on tehty kännykällä tää video. Tää laatu ei oo mikään niinku paras, mutta kuitenkin jonkun verran hyvä. Ja jouluna saan ton Avermedia Game Capture HD, niin sitten tulee hyviä videoita. Sitten mä teen varmaan enemmän videoita, jos voidaan tehdä niin kaverin kanssa tai siis ne varmaan lainaa myös sitä, niin en tee hirveen monta, siis usein, nyt mä yritän tehdä niin usein kun vaan pystyy. Mutta joskus ei vaan oikeesti ei jaksa, ei kiinnostus, ei riitä. Mutta yritän vaan tehdä nyt tällaisia. Siis tricksotteja teen kyllä, joo, sen toisella kanavalla on tricksotteja kyllä. Mutta mä en usko, että kukaan hirveen paljon kuitenkaan niistä tykkää, että niitä pitäisi pistää. Voidaan striimissä varmaan pistää, mutta en usko, että kukaan haluaa hirveästi videoita niissä. Mä en nyt yrittäisi vähentää niiden tekemisistä ja tälleen. Mutta sit voi myös pyytää kaveriksi, että voin pelata myös, koska mulla joskus kun ei oo täällä ketään, niin voi vaan tulla tutustua, koska niin sitten saa kysyä, että pääseekö tää mukaan. Mä otan, jos nyt on mukava tai tälleen. Ja se on hyvä, jos sulla olisi ODPV tai tälleen. Se auttaisi paljon. Sitten nyt ne memberit tässä nyt on It's Negative, It's Positive ja Muffinimies ja Teknojeveltsi, niin tais Negative on kai. Se oli Riema on se liiteri. Ja mä rupeen mä teen ne videot. Mutta
niinku, siis niin, mä teen ne videot, niillä ei ole kenelläkään vielä mitään. En tiedä, hankkiiko kukaan HDMI tai tällaista, mutta niin, mä teen nämä videot. Ja ne yleensä ehdottaa, että mitä mä kuvaan ja mitä mä kommentoin. Siis mä teen kommentareja ja tälleen, mutta niin, jos ei kiinnosta kommentarit, niin voin mä pistää musiikkia tälleen vaan soimaan siihen. Yleensä mä haluaisin tehdä kommentareja, koska ne on halukkaudella silleen. Mut siis niinku, saa pyytää myös niinku, jos haluaa niinku tosissaan vetää jotain yksilöikkistä, missä kissaa, joo todella kissaa. Mä haluan haastaa elämää. Mutta siis en oo mikään niinku hirveä hyvä. Kyllä mä osaan jotenkin kuulla sen näin, teessä on jotenkin. Ja silleen, mutta nyt niinku yleensä mä pelaan Minecraftia noitten kavereiden kanssa. Ja nyt mä voin tehdä video seuraavaksi, että minkälaisia servuja mulla on tässä näin Xboxilla. Koska mä en pelaa koneella Minecraftia ollenkaan, koska mulla on ihan kone, et se ei pyöritä. Ja nyt mä niinku nyt en oo pelannut hirveästi kodia, varmaan TSM muuta, ja siis nukeja en yrittänyt hirveästi, mä sain yhden nukeen ja mua ei kiinnosta hankkia enempää. Niin, mä yleensä jos tulee pyytää kaveriksi tälleen, niin siinä yleensä taitaa näkyä, että Minecraft. Ja tehdään, niinku yritetään tehdä hyvä wordi sinne. Sitten saa tulla kahtomaan, mutta jos griffaa jotain, niin se on digit ja ei pääse enää ollenkaan. Koska griffaaminen on aika hemmetin ärsyttävää. Ja joissakin serverissä on kopsattu, myönnän sen. Mutta useimmissa niissä ei oo. Koska siinä menee intos kopsaan. Creative Mode on sitä varten, vaikka ei oo vielä Creative Mode, mutta kohtahan se varmaan tuleekin. Sitten kun se tulee, niin sit mä rupean tekemään tosi hienoa wordia. Sitten MP3 Valtissa on jotain tosi hienoja klippejä, sieltä saa käydä kahtoon ne pyytää kaveriksi, mutta joskus mä, jos ei pelaa minkaan, niin mä yleensä postan kavereista. Koska se on ihan turhaa, että niinku pyytää kaveriksi, jos ei pelaa. Mutta jos mä en tuu siihen, se on mun omaa vikkaa, sit mä en poista kavereista, koska mulla ei oikeesti oo vaan aikaa sille. Ja sitten jos rupee niinku vittuilemaan ja ärsyttävää näin, niin siinä myös niinku, jos spämmää jotain party invite, game invite tälleen, niin sekin lähtee kaverista. Ja mä blokkaan sen myös samalla. Mut siis nää on vaan näitä perusasioita, mitä mä halusin kertoa. Jotain ei saa kysyä, tietysti mä vastaan näihin kysymyksiin. Niin seuraavassa videossa, mutta mä rupean varmaan tekemään seuraavasta videosta, niin siinä on Minecraftia. Niin rupean pelaamaan. Mä näytän siinä normaali serverit. Mutta jos nyt mä sanoinkin tuossa aiemmin, että jos ei kiinnosta, niin älä katso, pistä dislikea, mua kiinnosta silleen niinku hirveästi. Mutta mä haluaisin, että siis mä niinku toivoisin, että te pidätte näistä videoista ja tälleen. Vaikka mä siis niinku jos pelitaitoja etitte, niin en mä silleen mikään hirveän hyvä ole, että mä yritän tehdä vaan silleen niinku hyviä videoita ja hauskoja videoita, mutta tälleen näin. Mutta tää taisi olla tässä. Ensi video on